pariskunta, jotka lapsen lapsia puistossa vahti yhdessä kohta 50 vuotta. Niin nopeasti aika meidät kaksi harmaannutti, Keino 4-vuotias Ville, jonka suurin unelma on olla palomies. Villen veljellä alkoi yläaste. Villen mielestä veli on jo melkein mies. Pienestä kädestä naru livahtaa niin nopeasti. Katso kaukana ilmapallo taivaan kannen lävistä. Sitä lentokoneet väistää ja pilvi laivueet, mutta pallo vain lentää, kunnes ilmakehä sen puhkaisee. Villellä kotona äiti ja isä eri huoneissa yönsä nukkuu. Isä usein on yli töissä. Äiti puolestaan pullon pohjaan hukkuu. Pienestä kädestä naru livahtaa niin nopeasti. Ja rauhassa voi Ville taas nukkua, suuresta kädestä niin helposti pienen Ville.